aivan niin kuin äsken Stig tuossa puheessaan sanoi, että vammaiset ihmisetkin tulevat nyt ja tulevaisuudessa matkustavat entistä enemmän. Ja sen takia tämä matkustaminen on meille se on yksi esteettömyyskysymys, mitä suurimmassa määrin. Ja niinpä meillä seuraavana aiheena onkin sitten näiden matkustaja-asetusten toimeenpano. Ja siitä meille tulee sitten puhumaan maailman sitä niin Trafista. Meillähän on EU-matkustaja-asetukset ollut voimassa jo jonkin aikaa Euroopassa ja on jo niistä kokemuksia. Mutta Maija, ole hyvä. No niin, pienestä alkukaukeuksista päästään liikkeelle. Kuuluuko mä näin takaisin? Kyllä. Hyvä, kiitos. Eli mun nimeni on Maija Mansikkaniemi, mä tulen liikenteen turvallisuusvirastosta Trafista. Mä oon kauhean kiitollinen, että mulla on tilaisuus puhua tässä seminaarissa. Tämä aihe on valtavan tärkeä. Trafi ei ehkä ole se ensimmäinen, mitä mietitään, puhutaan vammaisten oikeuksien edistämisestä ja esteettömyyskysymyksien toimeenpanosta Suomessa. Yleensä me ollaan uutisissa vain ikävistä autoveroasioista tai jostain muuttumiskaavasta. No, koska mä olen juristi, mä lähden liikkeelle pykälissä. Mä en kuitenkaan mene yksityiskohtiin, mutta se syy, minkä takia mä olen kauhean tärkeä, että mä kerron teille, missä nämä oikeudet tulee, on se, että esteettömyyden edistäminen ei voi jäädä pelkästään hyvän tahdon tai ihmisten omien tekojen varaan, se ei riitä. Me tarvitaan sääntelyä, me tarvitaan sitovia Eurooppa-tasoon ja kansallisia normeja, jotain mihin vedota, jotain millä edistää asiaa. EU-tasolla nämä oikeudet tuli ensimmäistä kertaa tuolla 2004 vuonna, jolloin tuli lentomatkustajan oikeusasetus. Hiukan sen jälkeen tuli oma asetus, mikä koskee vammaisten lentomatkustajien oikeuksia. Pikkuhiljaa tätä kehitystä laajennettiin muihin liikennemuotoihin. Seuraavana vuonna 2007 mukaan saatiin rautatien sääntely. Vähän pitemmälle 2010 meri- ja sisävedet, eli laivamatkustajan oikeudet. 2011 viimeisenä linja-autoliikenne. Jokaiseen näihin liikennemuotoon on myös kansallisia lainsäädöksiä. Niitä en nyt maininnut tänne, mutta nämä materiaalit jaetaan kaikille tilaisuuden jälkeen ja kiinnostuneet voi toki näiden tietojen perusteella etsiä lisätietoja itse asetuksesta. No mikä on näissä asetuksissa koko ajan toistuva PRM-matkustaja? Se tulee englannin sanasta People with Restricted Mobility. Kaikissa näissä asetuksissa on yhdenmukaisesti tehty määritelmä, mikä on hyvin laaja ja kattaa erittäin monentyyppisiä tilanteita, vammoja, asenteita. Kyseessä on vammainen tai liikuntarajoitteinen henkilö, jonka liikuntakyky on sensorisen, motorisen, pysyvän tai tilapäisen, fyysisen vamman, älyllisen kehitysvamman tai ymmärtämisvaikeuden, tai vamman aiheuttaneen jonkin muun syyn tai iän takia rajoittunut. Tämä määritelmä on pitkä, se on vaikea selkoinen, se on suoraan juridiikkaa, mutta se on niin laaja, että se kattaa kenet tahansa meistä. Se kattaa jopa muut. Jos mä katkaisin jalkani ja olen kipsin kanssa 6 kuukautta, mulla on oikeus kaikkiin näihin asetuksen suomietuihin. Syy, minkä takia tämä määritelmä toistuu siellä ja minkä takia se on tarkoituksella tehty kattamaan hyvin erityyppiset tilanteet, on se, että näillä asetuksilla pyritään käytännössä mahdollistamaan PRM-matkustajien tosiasiallinen yhdenvertaisuus. Ei turvata lisää oikeuksia, vaan turvataan pääsy kaikkiin samaan, mitä muillekin matkustajille. Mä mietin, kun mä valmistelin mun esitystä, että mikä täällä on semmoinen, mikä kuulijakuntaa kiinnostaa. Te olette monissa eri yhdistyksistä, eri kaupungeissa, eri taustoissa. Teitä ei varmaankaan kiinnosta yksittäiset pykälät, vaan teitä kiinnostaa se, mihin teillä on oikeus matkoilla. Ehkä jo matkoilla, mitkä on jo tehty ja missä on ollut ongelmia, matkoilla, mitkä on suunnitteilla, nyt tai tulevaisuudessa.
Tätä silmällä pitää, että mä kokosin lyhyen dian, missä on kaikki tärkeimmät asiat, mitä kannattaa pitää silmällä ja mistä kannattaa pitää kiinni. Kaikkihan lähtee syrjimättömyydestä ja yhdenvertaisesta oikeudesta matkustaa. Keneltäkään ei voida evätä oikeutta lähteä ihan samoilla ehdoilla yhtä edullisesti tai yhtä kalliisti lomalennoille ja muille kuin kenellä tahansa muualla. Vamma ei ole lisäsyy pistää lisäkustannuksia tai vaatii kohtuuttomia etukäteisselvityksiä, hankalia lomakkeita tai muuta, mikä käytännössä estää matkan. Ei lisämaksuja, perusteettomia rajoituksia. No, sehän kuulostaa käytännössä hirmuisen hienolta. Siellä on toki pieni porsaareikä, turvallisuus. Tässä mietitään helposti esimerkiksi jonkun aluksen. Puhutaan oviaukon leveydestä, kantokyvystä, onko se junaaminen ja bussiluiska, joku muu tämmöinen. Paljonko ne kantaa, kuka siihen mahtuu, mikä on turvallista. Tämä on se ainoa syy, minkä takia liikenteenharjoittaja tai muu voi kieltäytyä ottamaan matkustajaa kyydissä. Jos sitä ei pystytä millään toteuttamaan turvallisesti sekä henkilölle itselleen että muille osapuolille. Käytännössä meillä ei ole koskaan vielä raportoitu tämmöistä tilannetta. Siellä on ollut joku muu syy, minkä takia pääsy on evätty, mutta vielä ei ole semmoista turvallisuussyystä löytynyt, joka estäisi matkustamista. Kuinka moni teistä on koskaan käyttänyt maksutonta avustuspalvelua esimerkiksi lentokentällä? Muutama käsi nousee, ehkä noin neljäsosa. Kuinka moni teistä matkustaisi enemmän, jos se olisi helpompaa? Siinäkin nousi vähän enemmän käsiä. Toki matkustaminen on kallista. Se on se suuri syy, minkä takia se on monelle harvinaista. Mutta silti mä uskon, mä en halua olla kyyninen, mutta se, että matkustaminen erityistarpeella voi olla vaikeaa yhä. Mä luulen, että se on syy, mikä estää ja rajoittaa matkojen suunnittelua. Oikeus maksuttomaan saattajapalveluun, avustajapalveluun, joko lähtiessä tai saapuessa, tämä koskee kaikkia liikennemuotoja. Tutun tähän on luonnollisesti lentomatkustamisesta. Eli kun etukäteen ilmoitetaan, sieltä tulee lentokentän puolesta avustaja, mikä hakee sovitusta pisteestä, auttaa oikealle portille lentokoneeseen ja koneesta poistuttaessa samaa. Tämä samantyyppinen oikeus on myös muissa liikennemuodoissa. Mitä tarkoittaa oikeus avustukseen kuljetusvälineessä? No, se tarkoittaa esimerkiksi oikeutta, jossa teitä avustetaan WC-tiloihin tai ravintolapalveluihin. Esimerkiksi junassa sitä avustusta voi antaa konduktööri tai muu henkilö. Bussimatkoilla se on rajoitettu, koska niissä valitettavasti ei yleensä ole kuin kuljettaja, hän ei tietenkään ajon aikana ole sieltä ratintakaa poistua. Kolmas erittäin tärkeä asia näkisin on oikeus matkustajainformaatioon. EU-asetuksissa tämä on tehty hyvin laajasti, eli oikeus tietoon. Jos ihminen ei tiedä, mihin hänellä on oikeus, kuinka hän voi vaatia sitä. Toimijoilla on velvollisuus antaa tätä tietoa juuri sellaisessa muodossa, että se on matkustajille ymmärrettävissä. Se voi olla kirjallinen esite, suullinen neuvonta puhelinpalvelussa, se voi olla erilainen selainpohjainen järjestelmä, mikä tahansa, mutta niin, että tieto välittyy. Sitten sieltä löytyy neljäntenä isona kohtana kuljetuksen aikana rikkoutuneiden tai kadonneiden apuvälineiden korvaus. Eli jos liikenteen harjoittaja on ottanut esimerkiksi pyörätuolin ja pakannut sen puolesta bussiin, ja kun matka on ohi, niin huomaatte, että jotakin kamalaa on tapahtunut, joku vei sen, se hajosi, niin tietääkö kaikki, että siinä on oikeasti oikeus välittömästi saada uusi tilalle, kunnes asia on korjattu. Meillä ei ole koskaan raportoitu, että näin välineet olisi itse asiassa hajonnut kuljetuksen aikana, mutta uskoisin, että ainakin lentopuolella näin voi kyllä saada. Siinä varmasti kyse on siitä, että väline katoaa. Samoin kuin matkatavarat saattaa valitettavasti hävitä muille teille.
se, että onko matkalaukun kadoksessa 2 viikkoa, on huomattavasti pienempi paha kuin onko esimerkiksi pyörätuoli kadoksessa 2 viikkoa. Elämä on aika hankalaa, jos se tärkeä asia, mitä tarvitset joka ikinen päivä katoaa. Näiden matkustajan oikeuksien lisäksi, vaikka puhutaan nimenomaan PRN, vammaisten matkustajien erityisoikeuksista, ei pidä unohtaa sitä, että teitä, meitä koskee kaikki samat oikeudet kuin ihan muita matkustajia. Siellä on oikeus saada rahat takaisin, tulla uudelleen reititetyksi lopulliseen määränpäähän, saada korvauksia viivästys- ja peloutumistapauksissa, jos lento ei lähde, lento on pahasti viivästynyt, aivan samanlaiset oikeudet korvaussummiin. No mitä tarkoittaa oikeus huolenpitoon? Jos esimerkiksi olet nalkissa juna-asemalla 5 tuntia ja mitään näy eikä kuulu, siinä kohtaa pitäisi jo saada ilmatteeksi syötävää ja juotavaa. Toki ne on kohtuusnäkökulmia, ei voida odottaa 5 tähden ateriaa tai alkoholia, mutta pientä juotavaa ja syötävää. Samaten oikeus yhteydenpitoon. Liikenteen harjoittajien ja terminaalienpitäjien pitäisi automaattisesti tarjota mahdollisuuksia joko soittaa, lähettää sähköpostilla tietoa omasta tilanteesta tai joku muu keino, millä matkustaja voi viestiä, että hei, nyt joku on vieressä, tulee myöhemmin. Täällä mainitaan myös majoitus. No, se tulee käytännössä pitkissä viivästys- tai peruuntumistapauksissa. Jos lento on vaikka reippaasti yli 12 tuntia myöhässä, ei voida olettaa, että matkustaja itsekseen etsii oman hotellin, maksaa sen omasta bussista, jos syy ei ole hänen. Tässä tapauksessa se on lentoyhtiö, joka tarjoaa majoituksen ja sieltä kuljetuksen lentokentälle. Oikeus majoitukseen on siitä vielä kiva, että se on erityisesti turvattu PR-matkustajille. Eli vaikka muille ei ehkä tarjottaisi sitä, niin se tulee tarjota henkilölle, jolla jostain syystä on erityistarpeita, jolle matkustaminen on hankalaa. No kuka näitä asioita Suomessa valvoo? Mihin ottaa yhteyttä, mistä saada tietoa, mihin valittaa? Kuluttajamatkustajat, eli kuka tahansa meistä normaalilla lomalennolla, Tallinnan risteilyllä, pitkällä bussimatkalla. Kuluttajariitalautakunta. Sinne voi tehdä valituksen, heidän nettisivullaan on esimerkiksi valmislomake, voi olla yhteydessä puhelimitse. Kuluttajakilpailuvirastosta löytyy myös kuluttaja-asiamies. Kuluttaja-asiamies ei käsittele yksittäisiä valituksia, mutta hän on erittäin tärkeä, koska kuluttaja-asiamies on se taho, joka ottaa laajoja, meitä kaikkia koskevia asioita esiin ja vie niitä eteenpäin. Eli jos havaitaan joku laaja ongelma, koskee isoa ryhmää, ei yksittäistä matkaa, kuluttaja-asiamiehelle kannattaa viestiä, koska hänellä on keinot tarttua siihen, painostaa tiettyjä tahoja, viedä asiaa eteenpäin. Ennen oli kunnallisia kuluttajaneuvoja. Niitä oli aika monessa kunnassa, erittäin matalan kynnyksen keino ottaa yhteyttä. Samat neuvojat on nykyään maistraattien yhteydessä. Heidän palvelu on hyvin nopeaa, sieltä saa neuvoja, jos et ole varma, olisiko ollut oikeus ehkä korvaukseen, kukaan ei tarvinnut ruokaa, oli yksin, oli nälissä, niin kannattaa ottaa yhteyttä. Löytyy lisäksi Euroopan kuluttajakeskus Suomen toimipiste. He auttavat kaikissa tilanteissa, joissa ongelma liittyy eri jäsenmaiden välisiin tilaisuuksiin. Esimerkiksi otin Helsingistä lennon Pariisiin, Pariisin kentällä tuli ongelma. Euroopan kuluttajakeskus auttaa siinä. Kaikkien näiden viranomaisten palvelu on ihan ilmaista ja suht nopeaa. No mitä me liikenteen turvallisuusvirastossa sitten tehdään? Suomessa matkustajat on jaettu oikeastaan 3 eri kategoriaan. Kuluttajaviranomaiset käsittelevät kuluttajan asiat. Trafi käsittelee liikematkustajat. Eli jos matkustat työn puolesta firman maksamana, silloin oikea paikka ottaa yhteyttä ongelmien sattuessa on Trafi. Lisäksi meillä on jokaisen liikennevuoron vammaiset ja liikuntarajoitteiset matkustajat. Sekä yksittäiset valitukset että yleiset ongelmat. Jos havaitaan vaikka monesti meillä joku yhdistyskirjelmä, että onko junapalvelussa kenties parannettavaa,
Meillä saa laittaa pyyntöjä tehdä selontekoa, meillä on keinot ottaa asiaa esiin ja viedä eteenpäin. Kaiken näköiset valitukset, se voi olla ihan vapaamuotoinen, sähköposti, kirje, kun sitä asia tulee selville. Me kyllä kysytään lisää, jos joku jättää seuraavaksi. Mutta voi ottaa yhteyttä myös, jos ei tiedä, mitä tehdä. Kyllä saa soittaa, saa lähettää postia tai meiliä. Myös kysymyksiin pyritään vastaamaan, jos ei tiedetä, niin otetaan selvää, kuka tietää. Tässä on ylhäällä vielä meidän kirjaamon sähköpostiosoite. Siinä on meidän postiosoite. Kaikkiin niihin saa lähettää viestiä. Sitä tulee todella vähän. kirjaamo@trafi.fi. Postiosoite, liikenteen turvallisuusvirasto, kirjaamo, postilokero, 320 00 101 Helsinki. Otin tähän ylös vielä, että kuinka paljon valituksia me olemme saaneet sitten. Voisi ajatella, että ei matkustaminen aika erityistarpeisella matkustajalle ihan älyttömän helppoa voi olla, eikä siellä ole yhtään ongelmia. No, saatujen valitusten määrässä tässä 2013 vuoden tilassa mitään ongelmia ei ole. Kaikki sujuu mainiosti, kukaan ei kohta hankaluuksia. Toki olisi hirveän hieno, jos asia olisi näin, mutta luulen, että suurempi syy on se, että ei osaa valittaa, ei tiedä, että on oikeus, tai sitten se tuntuu liian hankalalta, liian aikaa vielä tai vaikealta. Vuonna 2013 me saatiin lentomatkustajilta nimenomaan vammaisasioissa 3 valitusta. Junapuolelta, eli käytännössä Suomessa VR-toiminnassa, 3 kappaletta. Laivamatkustajilta ja bussimatkustajilta me saatiin 1 yhteinen valitus. Siinä oli kyse oikeudessa ilmaiseen saattajaan. Nämä numerot on hirveän pieniä. Tänä vuonna 2014 me ollaan saatu että 1 enemmän jokaisessa liikennemuodossa. Eli ei niitä ihan ovisee ikkunoista tullut. Lisääkin tilaa olisi. Jos näitä ongelmia on ilmennyt, toki ennen kuin meille kirjelmöi, niin kannattaa aina olla yhteydessä siihen matkajärjestäjään, liikenteenharjoittajaan, olisi sitten bussifirma, lentoyhtiö, tai sitten vaikka siellä lentokentän terminaalissa avustetaan huoltoyhtiö. Jos ei tiedä, mistä niitä yhteystietoja saa, tai miten sinne ottaa yhteyttä, toki me autetaan siinä. No, mistä löytää lisätietoa? Mistä voi tarkistaa, että hei, oli tällainen tilanne, mihin mulla on nyt oikeus? Mä kokosin tähän nettiosoitteet näiden kaikki Trafin nettisivuille. Meillä on siellä erikseen matkustajan oikeuksiin liittyvät yleissivut jokaiseen liikennemuotoon. Ja sen lisäksi sinne on koottu alasivut, jotka koskee nimenomaan vammaisten erityisoikeuksia, jotka tulee muuten päälle. Tosiaan materiaalista löydätte nämä ja voitte katsoa myös lisää, jos on kiinnostus. Yleensä Euroopan unionia mollataan, että siellä ei saada mitään aikaa tai työ on tehotonta ja hankalaa. Mutta matkustajan oikeuksissa Euroopan ensimmäinen alue, missä matkustajaoikeudet on todella turvattu jokaisessa liikennemuodossa. Parannettavaa on aina. Siellä on aukkoja, siellä on pitkiä siirtymäaikoja. Mutta jotain hyvää on se, että se, missä Euroopan unioni on tehnyt erityisesti paljon, on komission nettisivut. Siellä on jokaisella virallisella kielellä, suomi, ruotsi, tanska, englanti, mikä vaan. Siellä on tietoa nimenomaan vammaisten oikeuksista, matkustajan oikeuksista yleensä. Ne on tosi selkeät. Mitä teiltä jos lennon pääsy on evätty, lento peruttu. Pitkäaikainen viivästyminen, olet jumissa jossakin, mitään ei tapahdu, kukaan ei kerro. Matkatavarat hävisi, saanko korvauksia, kuka ne maksaa, mitä ne tarvitsee tietää. Ja liikuntarajoitteet. Siellä on ohjeita ja neuvoja, mihin ottaa yhteyttä, minkä tyyppisiä tilanteita. Onko se kyse sitten avustuskoirasta, kenties ylimääräisestä happisäiliöistä, pyörätuolin kuljetuksesta, vaarallisista aineista. Sieltä löytyy aika hyvin. Toki meidän nettisivuilta löytyy jalkaremmin.
Jos on kysymyksiä, mä vastaan mielelläni tässä kohtaa. Toki jää tänne paikalle koulupäiväksi, voi tulla noin käteen hihassa. Onko meri aikaa? On itse asiassa melkein 10 minuuttia. Oi, rutinaalista. Mä olen juossut läpi tämänkin esityksen. Tuleeko eturivistä ensimmäinen? Ole hyvä. Odotan mikrofonia, tulkit pysyy perässä. Kinen. Kuuluuko? Pihkkalaumakin vanhoisformissa. Mä olisin kiinnostunut aina siitä, kun sä kerroit, että niitä kessejä oli kolme. Se oli hienoa, että saitte niitä sen muutamankin. Mutta mitä niille sitten niinku käytännössä tapahtuu? Toimitteko se niinku kuluttajaviranomaiset, että te laitatte niinku mustalistan tai että jonkun suosituksen tai mitä siinä niinku prosessissa tapahtuu, niin kuin Stig kertoo aikaisemmin, että hän antaa niinku suosituksia valtiolle, että tehkää näin ja näin ja näin. Niin mitä te pystytte sille, mitä iloa minulle valittajana on siitä, että minä lähetän teille valituksen? Erittäin hyvä kysymys, kiitos. Eli kun meille tulee valitus, me eka katsotaan, onko se tarpeelliset tiedot, eli kuka matkusti, missä matkusti, kannattaa laittaa ehdottomasti siihen kopiot saman tien lipuista ja kuvailla mahdollisimman selkeästi, millainen ongelma oli kyseessä ja kenen olette ottanut yhteyttä, ja pistää kaikki kirjeenvaihto, mitä olette käyneet lentoyhtiön tai laivoyhtiön tai muun kanssa mukaan. Ja kun se valitus on tehty, ensin kysytään toiselta osapuolelta heidän näkemystään asioista. Sitten kun on saatu riittävä selvitys, me tehdään aivan samanlainen ratkaisusuositus, mitä kuluttajaviranomaiset, eli kuluttajariitalautakunta. Meidän suositus on samalla tavalla kuin heidänkin, se on vain suositus. Se ei voi pakottaa ketään maksamaan, mutta käytännössä meillä on 100% aina noudatettu niitä. Eli jos asia on ratkaistu matkustajan hyväksi, on kyseessä sen oikeudesta korvaukseen tai jostakin muusta syystä, tähän mennessä tarvittavat toimenpiteet on aina tehty ja rahaa maksettu. Toki jos tulisi sellainen tilanne, että jostain syystä yhtiö ei asiaa noudata, ja siis kyseessä on ollut hyvin tärkeä periaatteellinen kysymys, niin meillä on käytössä myös ratkaisukeinoja, eli uhkasakko, toimenpidekielto, tai voidaan antaa määräys, että nyt tämä asia on korjattava. Vielä kertaakaan niihin ei ole jouduttu turvautumaan. Varsinaista mustaa listaa me ei ole jouduttu tekemään, koska vielä tosiaan kaikki on noudattanut niitä. Seuraava kysymys, ole hyvä. Elmäki ja on ollut kiinnostunut eri 5 vuotta Ikeralla maailmassa lentokoneita, missä ne liikuntavammainen vessaa käymään. Koska matto on kyllä kiinnostunut, onko yhtään mitä ollenkaan kauemmankoista. Eli kuuluuko kysymys kaikkialle? Kysyttiin, mikä lentokoneessa on vammaisille vessoja ja kuinka pitkällä matkalla on jokin näissä monen tyypeissä eroja. Ymmärrätkö oikein? Joo, kiitos. Eli valitettavasti asetuksessa ei ole suoraan säännöksiä tästä, minkälainen WC-tilan tulee olla, tuleeko siellä olla myös esteetön WC. Vielä ei ole, toivottavasti on tulossa. Tähän ei valitettavasti meillä ole vielä keinoa puuttua. Toivotaan parasta, että sieltä tulisi. Joo, kaupunkiläisen ja kotonikin vammaisia. Tämmöinen meille kuulostaa, että Raville meillä on siellä paljon vammaisia, jotka tekee reikkiä ja matkoja. Ja siellä ei puhunut siitä liikenneharjoittajan nimessä, mutta me ollaan jatkuvasti ollut siellä ongelmia sen esitelmien kanssa sen takia, että siinä on vaaratilanteet liissin kanssa, että jos on toiminut tai ei ole toiminut. Ja tietysti siinä on ollut sitten tällä liikenneharjoittajalla laitettu se valitus ja on pannut aika hinnasta ainakin, mutta kun sitten mitään ei kuitenkaan tapahdu, että sen jatkuvasti toistuu nämä samat ongelmat. Niin onko tämä sellainen, mikä kuuluu esimerkiksi? Eli kyse oli siis hissin toimivuudesta? Se jatkuvasti on rempaa ja sen asian ei tosissaan niin vakavissa suhteita, koska hän jatkuvasti toistuu vuodessa toiseen nämä samat ongelmat. Ilman muuta. Tämä on asia, mikä kannattaa olla meidän yhteydessä. Eli liikenteen turvallisuus, mukaan lukien kulkuneuvoja, missä olevien laitteiden turvallisuus kuuluu meille. Siellä keskellä on kysymys mikrofoni vielä niin. Katina Kampuolen pieneisomista ystä. Koskeeko tuo lentomatkustajan oikeus
erityisen pitkiä ihmisiä. Eli tota, se, että jos ei saa periä lisämaksua, niin yleensä niistä esittäkosta peritään lisämaksu. Tai sitten on ihan tuulista kiinni, saako esittäpaikan vai ei. Koskeeko tämä asetus myöskin meitä erikoispitkiä? Kyllä, asetus koskee ilman muuta kaiken kokoisia ja erityistä niistä aiheutuvia ongelmia. Aika monella lentoyhtiöllä exit-paikka saaminen on tosiaan tuurista kiinni. Eli jos ehdit riittävän aikaisin yleensä siellä nettipohjaisessa varauskierrätyksessä nappaamaan exit-paikan, niin silloin siihen pääsee. Meidän tietojen mukaan lentoyhtiöt on kyllä tullut tässä aika hyvin vastaan. Eli jos heidän riittävän ajoissa pyytää asiaa ja kertoo, että minkä takia exit-paikan saaminen olisi tärkeää, niin on kyllä joustanut siinä aika hyvin ja nimenomaan ilman kustannuksia. Yleensä on lisämaksu perittyä. Okei, siinä on kyllä se lentoyhtiöllä toimittu väärin. Ja vielä voisi näihin bisnespaikkoihin palata sen verran. Meillä on kerran ollut kysymys, missä kysyttiin, että henkilö, jolla oli fyysisistä syistä turistiluokan istuimessa erittäin hankala matkustaa, hän halusi päästä bisnesluokkaan maksamatta siitä muuta kuin turistin hinnan, ja kysyi, onko tämä mahdollista, voiko lentoyhtiö evätä pääsyn bisnesluokkaan, jos turistiluokassa matkustaminen on hankalaa. Tässä valitettavasti vastaus oli, että voi. Businessluokkaan ei voi päästä lisäkustannuksista edes sen takia, että turistiluokan istuin on hankala tai huono. Eturivistö seuraava, ole hyvä. Sulla oli Lauri Oulussa. G-Kiinasta niin muutama vuosi sitten vaihtoi tätä etupenkkiin, eli tähän niin ensimmäisen esityspaikkaan lentokoneessa ei enää pääse niin tuota, perustuuko se johonkin järkisyyn, koska eihän sitä niin kuin suoraan pääse siihen exitiin, koska sinä tulin se exit on luonnollinen päässä sen edessä. Että tuota, koska se on meidän itsenäisyyden luonnollinen kaikista nopein tapa päästä lentokoneessa. Exit-paikkoja on tosiaan hiukan uudelleen järjestelty, että millä perusteella niin yleensä matkustaja viisutetaan. Siellä on kaksi syytä. Toinen on niin sanotut baby basket-paikat, eli ne paikat pyritään saamaan pienten lasten kanssa matkustajille. Siinä on enemmän tilaa lapsen kanssa olla ja hoitaa sitä ja mahdollistaa tämmöinen vauvan istuin myös. Toinen syy, minkä takia säännöllinen kaavistuksen tiukentunut, liittyy turvallisuusmääräyksiin. Eli exit-paikoille pyritään saamaan, voisiko sanoa, mahdollisimman riuskoja henkilöitä istumaan. Tosi tämmöinen jaettelu on kyllä kielletty, siellähän ei mitata kenenkään hauksen paksuutta tai vituutta. Mutta asia on semmoinen, missä me käydään tälläkin hetkellä keskustelua. Takarivissa on ainakin kysymys. Ja sitten me sanotaan kiitos Maijalle ja me mennään.